kato ime. Tuolla on vähän auki tänne. En mä saa yhtä. Mitä mä saa yhtä? On vähän hauskaa. Mitä? Sä tänne näin. No. No. Ja sitten niinku hyräilet vähän niinku ulos. Ei se onnistu. Mä en edes tajua tätä. Hyvä. Paul, sunkin pitää. You have to try. Joo. Mä tajutin, että tulee se yhtä aikaa se ääni. Mä olin ihan yräilyppä siihen vielä. Se on ihan oikeesti aineesta juttuja. Paremmin se ääni kuin muuta. Sä oot selvästi kuullut tätä, kun sä olet niinku matkinut tää ääni, kun mä en Pitää kokeilla. muista. Don't be afraid. Just do it.